mä kuulen jotain tai mulla tulee joku mantra tai melodia tai joku niin kun hokema mieleen, niin sit mä tartun siihen. Uutena semmonen ilmiö, että mä saatan maalata kuvan ja sit mä jotenkin sen kuvan myötä mun tulee semmonen olo, että tää on tää, niinku, tää soi tai että tää on myös niinku kappale. Välttämätöntä, että siinä rinnalla on se semmoinen yhteisö ja äänet ja liike ja jonkunlainen säpinä. Eli mä tarvin sen ikään kuin sähkön, mikä tulee siitä, niin kuin, kun ihmiset niin kuin on yhdessä ja ajatukset tiivistyy ja sitten ihmiset laulaa ja soi yhdessä ja tanssii yhdessä. Ja lauletaan vielä kaikki tätä! Okay. Muistetaan nyt sanat! 1, 2, 3 On kiva! Keltainen talo esimerkiksi oli se syntyi kuitenkin lopulta tarpeesta luoda semmoinen maailma ja ympäristö, missä mulla on hyvä olla ja missä mä itsekin viihdyn ja sitten että tavallaan tosi niin kuin, että vaikka se on paljon siihen niin kuin tekemiseen liittyy myös se, että haluaa antaa muille, niin sitten siellä pohjalla on lopulta tosi itsekäs ja niin kuin semmoinen jotenkin ihan oma henkilökohtainen tarve semmoiselle tilalle, missä on muuttujia ja ääntä ja sitten jos semmoisen niin kuin onnistuu, se ei ole ollenkaan itsestään selvää, että pystyy luomaan tilan, mihin ihmiset kiintyy tai kiinnittyy. Ja Keltainen talo oli siinä mielessä tosi onnistunut ja ainutlaatuinen, että siitä selkeästi muodostui niin kuin turvallinen paikka tosi monelle ja sitä kautta myös turvallinen paikka mulle. Ja sitten sen jälkeen, kun fyysistä keltaista taloa ei ole ollut, niin sitten mä oon tehnyt ikään kuin vähän Keltaisen talon simulaation kaltaisia niin kuin tiloja, luonut esimerkiksi niin kuin julkisiin tiloihin tai taidegallerioihin. Ja sitten myös tässä näyttelyssä niin ajatuksena oli ikään kuin jäljitellä niitä Keltaisen talon niin kuin piirteitä tai tunnusmerkkejä sille, että tässä olisi jotain semmoista tarttumapintaa. Et ovi on auki ja tänne saa tulla kuka vaan. Ja täällä on mahdollisuus myös soittaa tai maalata. Tai no itse tehdyn elämän eetos on mulle hyvinkin niin kuin tunnistettava ja ominainen. Tai siis sille ihan lapsesta asti mä oon ollut hyvin semmoinen niin kuin määrätietoinen itetekijä, jopa niin kuin siihen pisteeseen asti, että se on ollut varmasti välillä ihan superraskasta. No, ite taide on siinäkin mielessä tosi lempeä niin kuin nimittäjä tekemiselle, semmoiselle tekemiselle, joka on jotenkin vapaata kaikista niin kuin just rajoista tai määreistä tai jotenkin mä itse musta tuntuu, että itse taide tarkoittaa sitä, että voi tehdä ihan mitä vaan ja niin kuin
omalla tavalla ja omalla tyylillä. Ja en mä ole ikinä ajatellut, että osaanko mä maalata. Ja joku voisi sanoa, että... Tai itse asiassa, kun mulla on ihan sama, mitä kukaan sanoo. Enkä mä en edes itse kysy sitä itseltäni, että osaanko mä vaan maalaan. Ja ihan sama musiikki. Osaaminen. Ja semmoinen osaamisen niin kuin periaate, niin se voi olla tosi tukahduttavakin, että jos liikaa juuttuu siihen, että osaanko vai enkö, niin ei välttämättä tule edes aloitettua. Sitten kun alkaa vaan tekemään, niin riippumatta siitä osaako vai ei. Mun mielestä itse taide on ehkä just sellaista taiteen tekemistä, että se syntyy jostain niin voimakkaasta tarpeesta, että ei siinä kohtaa mietitä, että osaanko mä tehdä, vaan sitä tekee vaan. Monelle saattaa olla kynnys alkaa maalaamaan, koska ne miettii, että ne ei osaa maalata. Mutta kuinka niin kuin luopuu kokonaan siitä niin kuin osaamisen paineesta ja kyseenalaistaa koko osaaminen, mitä on osata maalata tai mitä on osata soittaa. Miksi joku voisi määritellä, että toi osaa ja toi ei? Miten kukaan muu voi sitä niin kuin tietää? Ja sitten myös samaan hengenvetoon, että sit jos se osaaminen tuntuukin, niin et sä myöskään niinku ikinä opi, jos ei aloita. Eli semmoinen niinku tekemisen jotenkin vapaus. Ja niin sit itse taiteilijana niin on semmoinen olo, että mulla on lupa tehdä.